Hei ja tervetuloa käyttämään uutta HR-järjestelmäämme MyFlowta. Meillä oli monia useita syitä lähteä vaihtamaan järjestelmää uuteen ja toivonkin, että tämän lyhyen videon jälkeen sinäkin huomaat ainakin osan ihan käytännössä. Uusi järjestelmämme on Oracle, joka on käytössä myös monessa isossa yrityksessä, joten siinä on todella paljon mahdollisuuksia ja toimintoja. Me Oras Groupilla olemme valinneet käyttöön ne, jotka helpottavat meidän elämäämme eniten. Tämän videon aikana käyn läpi MyFlown perusasioita, kuten kuinka löydät ja muokkaat omia tietojasi, mistä löydät kollegat ja heidän yhteystietonsa. Tulemme tekemään myös muita videoita, joissa käydään läpi muun muassa tavoitteiden asetantaa. Rehellisesti sanottuna MyFlown käyttö on hyvin suoraviivaista ja melkein kaikki tieto löytyy yhden valikon takaa. Mutta mennäänpä itse järjestelmään, niin näet itse. Olen nyt kirjautunut järjestelmään James Bondina ja tämä on kotisivun näkymä. Käydään ensin läpi, mitä täältä löytyy ja mistä kohden. Ihan sivun lopussa on kohta Things to Finish. Tästä osiosta näet, jos HR tai esihenkilösi on muokannut jotain tietojasi. Tai jos sinulle on asetettu tavoitteita, kuten tässä esimerkissä. FYI tarkoittaa, että tämä on vain tiedoksesi, eikä sinulta odoteta mitään toimintoja. Sivun oikeassa yläkulmassa näet notifikaatio-osion. Sitä painamalla näet vastaavat tiedot kuin alaosan Things to Finish-osiosta. Täälläkin voit painaa Dismiss, kun olet lukenut informaation. Tämän jälkeen kyseinen rivi poistuu listalta. Seuraavana on kotipainike. Tätä painamalla pääset aina takaisin etusivulle, olet sitten järjestelmässä missä kohden tahansa. Ja sama toiminto löytyy myös logopainikkeelta. Voit halutessasi vaihtaa myös järjestelmän kieltä, mutta henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että kaikkien järjestelmien käännökset ovat vähintäänkin hassuja. Helpoin tapa vaihtaa kieli on kirjautumisen yhteydessä. Mutta voit klikata myös yläosassa kuvaasi ja valita sieltä kohdan Set Preferences. Keskellä olevaan Me-osioon olemme tuoneet sinulle usein käytetyt sovellukset isoina ikoneina. Jos sinulla on tiimi, näet Me-valikon vieressä myös toisen osion nimeltä My Teams. Täältä pääset vastaaviin toimintoihin tiimisi osalta. Painamalla Directory ja sen jälkeen Public Info pääset helpoiten katsomaan omia tietojasi järjestelmästä. Public Information on yleinen osio, joka näkyy myös kaikille kollegoidellesi. Täältä he löytävät helposti myös sinun yhteystietosi. Kun taas klikkaat vasemmalla olevaa Show More-painiketta, avautuu sinulle muut osiot, joiden kautta pääset tarkastelemaan henkilökohtaisia tietojasi. Tämän videon aikana käyn läpi ne osiot, joissa käsitellään henkilö- tai työsuhdetietojasi. Muut osiot tullaan käymään läpi muiden ohjevideoiden avulla. Personal Details-kohdan alta näet oman nimesi. Jos sinulla on tarve muuttaa esimerkiksi sukunimeä, naimisiin menon tai muun johdosta, ole kuitenkin yhteydessä aina HR:ään ja he tekevät muutoksen puolestasi. Nimen muutos vaikuttaa monen muuhunkin asiaan, kuten sähköpostiin, joten HR varmistaa, että kaikki muutokset tulevat tehdyksi. Muistathan pitää kontaktitietosi aina ajan tasalla. Jos jotain tietoa puuttuu, voit painaa Add-painiketta ja lisätä tiedot järjestelmään. Muokataksesi jotain olemassa olevaa tietoa, paina osion perässä olevaa kynäpainiketta. On erittäin tärkeää, että tapaturman sattuessa tiedämme, keneen olla yhteydessä. Pidäthän siis näihin liittyvät yhteystiedot aina ajan tasalla järjestelmässämme. Löydät nämä kohdasta Family and Emergency Contact. Kun klikkaat yhteyshenkilön nimeä, pääset näkemään tarkemmin, mitä tietoja hänestä olet lisännyt järjestelmään. Klikkaa Communication-osio auki ja varmista, että puhelinnumero on oikein.
täälläkin muokkaaminen tapahtuu kynäpainikkeen takaa. Employment-osio sivuilla näet vastaavat tiedot työsuhteestasi kuin mitä Solaforce-järjestelmästä aikoinaan. Nämä tiedot ovat vain katseltavissa, eli henkilö ei voi itse koskaan tehdä mitään muutoksia. Compensation-osion alta löydät palkkatietosi. Ylimpänä sivustolla näet kuukausipalkkatiedot, mutta jos kuukausipalkkasi muodostuu erilaisista etuuksista, näet ne tarkemmin kohdasta Additional Compensation. My Payment Method-osiosta pääset tarkastamaan tilinumerosi oikeellisuuden. Jos sinun on tarvetta tehdä muutoksia tilinumeroon, oletan yhteydessä mailitse HR:ään. Ainakin näin aluksi HR tekee korjaukset puolestasi. Pääset takaisin Directory-kohtaan painamalla nuolta. My Organization Chartin kautta näet oman organisaatiosi. Löydät täältä oman esihenkilön, itsesi sekä kaikki kollegasi, jotka työskentelevät samassa yksikössä kanssasi. Painamalla nimen alla olevaa organisaatiokuvaketta pääset porautumaan organisaatiossa syvemmälle. Voit myös hyödyntää hakukenttää kirjoittamalla tähän henkilön nimen, jonka organisaatiota haluat tarkastella. Paina nimen perässä olevaa organisaatiokuvaketta ja pääset näkemään kyseisen organisaation tiedot. Tämä oli aika lyhyt opastuskierros MyFlown maailmaan. Kiitos kun kuuntelit ja toivottavasti pidit näkemästä.